Nyt kun on lasketeltu jo tovi alaspäin, niin eiköhän olisi jo aika lähteä ylöspäin, ja sitä pohditaan tänään. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tässä on nyt viime viikot tultu jo aika kovaa alaspäin, mutta nyt ihan sitten viime päivinä niin markkinat on jostain kekkassut, että nyt lähdetään ylöspäin ja on ollut todella rajuja nousupäiviä ja aika yllättäen, tai en tiedä onko yllättäen, mutta siitä 200 liukuvan tuntumasta SP500 puolella on löytynyt näköjään ostajia ja hinta on nyt tosiaan pompannut aika rajusti ylöspäin, niin voisiko olettaa, että tämä raju pomppu ei jää ihan pelkäksi kuolleen kissan pompuksi vai mitä sä tuumit tästä? Joo, tosiaankin viimeisessä 2 jaksossa varmaan on tullut mainittua se, että odotan, että jostain näiltä tasoilta se pohja alkaa löytymään. Ja viime viikolla tosiaankin tultiin vielä koskemaan se 200 liukuva, nouseva 200 liukuva keskiarvo. Ja tosiaankin siitä ollaan nyt pompattu ylöspäin. Samaan aikaan markkina meni tosi ylimyytyyn tilanteeseen jo. Eli toi lasku sieltä heinäkuun lopun huipulta on kestänyt kuitenkin jo noin 2,5 kuukautta. Eli se on oikeastaan aika pitkä lasku. Prosenteissakin se on aika syvä lasku, eli SP500 laski noin 9%. Jos katsoo markkinan pinnan alle, niin ollaan tultu vielä enemmän alaspäin, eli mediaaniosake on laskenut sitäkin enemmän, eli ne isommat yhtiöt on pikkasen maskeerannut laskua nätimän näköiseksi, ja se lasku on ollut rumempaa, ja osakemarkkina oli niin kuin kokonaisuutena ylimyydympi kuin mitä se ehkä vaikutti pelkästään pääindeksejä katsomalla. Ja otetaan yksi tosi tärkeä indikaattori suoraan tähän introon jo, koska se on niin tärkeä, eli tämä kannattaa kaikkien laittaa muistiin nyt, eli tämä on yksi parhaista indikaattoreista siitä, että mistä semmoiset niin kuin merkittävät väliaikaiset tai pidempiaikaisetkin pohjat yleensä löytyy. Eli kun katsotaan sitä, että kuinka moni osake on 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja silloin kun se luku valahtaa tonne 10 tai alle 10, niin yleensä aina markkina on poikkeuksellisen ylimyyty, ja se johtaa yleensä niin kuin erittäin vahvoihin välipohjiin tai jopa sen markkinan pidempiaikaisiin pohjiin. Eli niin kuin tästä nähdään, niin nyt viime viikolla saavutettiin taas toi piste, eli twiittasin tosiaankin tiistaina, eli silloin kun oltiin tuolla markkinan pohjalla, että nyt taas saavutettiin toi piste, että vaan 7% noista osakkeista on enää 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja se yleensä kertoo just siitä, että ollaan super ylimyyty, ja viimeksi toi taso saavutettiin silloin lokakuun pohjissa ja sitä aikaisemmin kesäkuussa. Molemmilla kerroilla kanssa twiittasin tuosta samasta tilanteesta, että nyt ollaan taas saavutettu tämä, ja se on ollut niin kuin yksi parhaita tapoja tunnistaa noita niin kuin hyviä pohjia. Ja niin kuin tästä nähdään, niin tässä viimeisen 5 vuoden aikana tämä signaali on antanut ostosignaalin pelkästään 5 kertaa, eli noita kertoja aikaisemmin tuolla koronapohjassa ja sitä aikaisemmin tuolla 2018-19 vuosien vaihteessa siinä sen hetkisessä pohjassa. Ihan lupaavalta vaikuttaa, mutta tässä graafissa ei näköjään viimeaikaista pomppua näykään, niin eiköhän lähdetä graafeille. SP500 päivägraafit ja aika hurja pomppu tuolta 200 liukuvalta on saatu, eli siinä on paljon noita häntiä, joka kertoo ja kielii siitä, että ostajia on löytynyt siltä alueelta, ja nyt ollaan jo aika kivasti kivuttu jopa tuonne 20 yläpuolelle, vähän kutittelee, että jos siellä nousu saisi jatkuu vielä. Että totta kai yleensähän sitten, kun tullaan täältä liukuvien keskiarvojen alapuolelta, niin liukuvat keskiarvot saattaa toimia jonkinnäköisenä vastustasona, mutta tällä hetkellä näköjään toi 20-kään ei ainakaan vielä pidättele tätä hintaa. Joo, tosiaankin toi lasku tuolta heinäkuun huipuista on se noin 9% alaspäin. Se on aika iso korjausliike tuolla osakemarkkinoilla. Ja tosiaan myös tämä aika on toinen faktori tässä, eli ollaan niin kuin laskettu aika pitkään ja tultu tosiaankin niin kuin aivan äärimmäisen hyville tukitasoille, eli tuo 4200, mistä ollaan puhuttu, niin se on tosiaankin se taso, mitä käytännössä hakattiin tuossa koko alkuvuosi, eikä päästy läpi siitä. Ja nyt sitten, kun tullaan ylhäältä päin alaspäin, niin se, mikä oli aikaisemmin vastustaso, niin on nykyään tukitaso. Ja siihen, kun tultiin samaan aikaan, kun se sattuu olemaan vielä toi sama taso, missä toi nouseva 200 liukuva keskiarvo on, niin nähdään, että kuinka sitä käytiin useamman päivän aikana hakkaamassa ja selkeästi ostajat niin kuin löytyi tuolta tasolta. Sen lisäksi, jos halutaan vielä käyttää noita Fibonacceja, niin se luonnollinen paikka, mistä ne vedetään, on se edellinen selkeä pohja, missä toi nousu lähti tuossa keväällä. Ja jos se vedetään tuonne huippuun asti, niin se ei varmaan hirveästi yllätä, että
löydetään hyviltä Fibonacci-tasolta kanssa niitä ostopaikkoja sieltä, eli tultiin tuonne 50 Fibonacci-tasolle ja siellä kanssa ostajat aktivoitu. Ja se, kun saatiin noin vahvaa pomppua tuohon viime viikon päätteeksi, niin tarkoittaa myös sitä, että kun mennään tuonne viikkograafin puolelle, niin se on aika nätin näköinen myös. Eli jos zoomataan vähän sisään, niin nähdään toi viime viikon kynttilä. Se on tosi nätti ostopaineesta kertova kynttilä. Ja sitä oikeastaan niin kuin tätä kuvioa parantaa vielä se, että toi edellinen viikko, siinä samaan kohtaan kehon päätöstä jää tonne häntä tonne alle. Eli jos vetää tämmöisen horisontaalisen viivan tuon 4300 tason läpi, niin nähdään, että sinne jää pelkkää häntää, ja sitä vielä ehkä vahvistaa toi tämän viikon kynttilä, jossa samaan tapaan jää se kolmas häntä vielä tuon tason alapuolelle. Eli ei tietenkään tiedetä, että minne tämä viikko vielä päättää, mutta jos päätetään tuon 4300 tason yläpuolelle, niin silloin myös toi keho tässä tämän viikon kynttilässä jää tuonne sen rajan yläpuolelle, ja samaan aikaan se häntä jää sinne alle. Mutta tämä viikkograafin kuvio alkaa kokonaisuudessaan näyttää tosi hyvältä, eli tosiaankin pelkästään niin tämän kuvion lisäksi niin on tämä nouseva trendilinja, mikä tulee tuolta koko karhumarkkinan pohjista, ja sitten ollaan tässä 20 ja 50 välissä, eli se on yleensä se hyvä paikka noille ostoille ollut historiassa kanssa, että jos kelataan tuonne taaksepäin, niin yleensä ne hyvät ostopaikat korjausliikkeessä löytyy tuosta 20 ja 50 välistä, jos sinne tiputaan. Eli kokonaisuudessaan tuo näyttää tällä hetkellä siltä, että odottaisin tästä monen viikon pomppua. Ja tosiaankin siinä mielessä nyt kun laskettiin näin nopeasti, näin pitkälle, eli tultiin tuossa 4600 4200 asti, ja se mitä tuossa aikaisemmin ollaan puhuttu, että odotan, että seuraavan 6 kuukauden aikana voidaan lasketella vielä 4 tonniin asti, niin loppupeleissä siitä ei ole enää kuin 200 pistettä tuosta, mihin tultiin jo tämän 400 pisteen jälkeen. Ja nyt uskon, että tämä niin kuin seuraava pomppu, minkä tulee, niin voi olla tosi vahva, tosi pitkä, ja se voi kantaa tänne yllättävänkin pitkälle 4500 asti, jopa tänne lähelle niin kuin näitä edellisiä huippujakin, ja sitten niin se on ehkä niin kuin ensi vuoden asia, että tuleeko se vahva liike alaspäin vielä ensi vuonna siinä alkuvuodesta ensimmäisen 3 kuukauden aikana. Ja tällä hetkellä tämä näyttää vaan niin hyvältä tämä kuvio, että todennäköisyydet on kääntynyt sen puolelle, että tämä markkina jatkaa kyllä ylöspäin tästä hetken aikaa. Et jos mennään katsomaan noita niin kuin johtavia osakkeita, niin siellä on tosiaankin ihan niin kuin supervahvuuttakin jo nähtävissä. Et jos katsoo vaikka Google sulki eilen tämän vuoden huippuihin. Jos katsoo Applea, niin Apple on kanssa käytännössä noussut jo viimeiset pari viikkoa, toisin kuin markkina. Ja Meta esimerkkinä on kanssa mennyt ihan eri suuntaan kuin markkina. Eli nämä johtavat osakkeet näyttää edelleenkin vahvuutta, ja näissä ei ole semmoista heikkoutta, mitä on nähtävissä tuossa laajemmassa markkinassa, joka korjasi tosi rajusti alaspäin. Eli jos katsoo tämän Equal Weight SP500-indeksin, tästä taas tämä tiputuksen voimakkuus on niin raju, että tämäkin niin kuin kieli ennemmin siitä, että tätä todennäköisemmin pomppaa tässä seuraavien viikkojen aikana hyvinkin vahvasti ylöspäin. Ja sama tilanteessa Russell 2000-indeksissä nämä tiputukset oli niin voimakkaita, että tämä niin kuin jo vaatii sitä isompaa useamman viikon korjausliikettä ylöspäin joka tapauksessa. Ja tässä on muuten aika hauska toi trendilinja, mikä me piirrettiin viime viikolla, mistä puhuin, että luultavasti voi löytyä niin kuin hyvä ostopaikka, niin jos katsoo, että kuinka monta kertaa siihen osuttiin ja kuinka monta kertaa jätettiin tämmöinen ostopaineesta kertova häntä tonne alapuolelle, joka itsessään niin kuin entisestään validoi sitä trendilinjaa siinä mielessä, että ne ostajat aina löytyy sieltä ja painaa sen hinnan takaisin sinne trendilinjan tasolle. Niin tämäkin kuvio alkaa näyttämään aika hyvältä niin kuin sen suhteen, että tämä Russell 2000 on pohjannut ainakin hetkeksi aikaa. No miten ne pitkät jenkkikorot? Ne on ainakin viime jaksojen perusteella ollut se voima, joka osakemarkkinaa painaa alaspäin. Jo tosiaan korkojen nousu on ollut ehkä se tärkein tekijä, minkä takia osakkeet on viimeisten viikkojen aikana laskenut niin vahvasti, mutta täälläkin on niin kuin orastavaa korkohuippua ehkä havaittavissa. Että tuossa nähtiin viime viikolla edelleenkin niin kuin vahvaa liikettä ylöspäin ja sitten niin kuin hyvin vahvoja liikkeitä ylös alas tuossa 4,9% tasolla tuolla 10-vuotisessa ja usein tuommoinen niin kuin raju liike niin kuin tämmöisen pitkän nousun jälkeen kertoo jonkunlaisesta huipun muodostumista sinne, että tässä on ainakin toivo siitä, että korot ei jatkaisi nyt lyhyellä aikavälillä ylöspäin ja se, että tämä korkojen nousu stabiloituu, niin voisi antaa myös tilaa tuolle osakemarkkinoille sitten palautella pikkasen ylöspäin. Omaan silmään tuo 4,8 ainakin tuntuu aika jämäkältä vastustasolta, että kun siinä on noin
korkeampaa häntää käynyt tosiaan melkein 4,9, mutta sitten siinä on monen päivän aikana niin käyty huitelemassa siinä 4,8 tasolta ja sen jälkeen lähdetty kumminkin alaspäin. Et voisiko tämä huippu olla tässä? Joo, se huippu voi olla tosiaan siinä, että on tosiaankin aika poikkeuksellinen tuo korkoliike, mikä ollaan nähty, että normaalisti korot ei todellakaan liiku tällä tavalla. Ja siinä mielessä näin vahva ja jo oikeastaan pitkä, monta kuukautta kestänyt nousu, niin olisi niin kuin aika harvinaista, että se hirveän vahvasti tästä enää jatkuisi ylöspäin. Että ennemminkin odottaisi sitä korkohuippua syntyvän niin kuin näille tasoille, ainakin väliaikaisesti. Ei tiedä, minne mennään sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä, mutta että ennemminkin tämä korkomarkkinakin antaisi varmaan tässä seuraavien parin kuukauden aikana tukea tuonne osakemarkkinoille kuin toisinpäin. Tämän viikon polttava puheenaihe on varmasti tuo hässäkkä tuolla Lähi-idän puolella, ja sä oot, Jukka, nyt meille kaivannut tämmöisen taulukon, missä on näitä erilaisia geopoliittisia tapahtumia historiasta ja miten ne on vaikuttanut pörssiin. Joo, tosiaankin aika surullista, että eletään vuotta 2023 ja ihmiset ei ole vieläkään ymmärtänyt, että tommoinen terrorismi ja sodat ei auta ketään. Mutta osakkeiden näkökulmasta usein tämmöiset niin kuin isotkaan tapahtumat, niin vaikka ne hetken aikaa pörssejä saattaa heiluttaa ja vaikuttaa pörssikursseihin, niin yleensä ne ei ole kovin pitkävaikutteisia ja ennemminkin osoittautuu jälkikäteen hyviksi ostopaikoiksi, jos kurssit laskee silloin, kun näitä tapahtuu. Ja tietysti usein kun jotain ikävää tapahtuu, niin usein pörssikurssit on ollut nousussa ja tälleen ollaan lähellä huippuja. Ja nyt ollaan siinä mielessä erilaisessa tilanteessa, että meillä on tämä niin kuin monen kuukauden pitkä lasku tässä jo taustalla, ja sekin osittain saattaa vaikuttaa siihen, että kuinka kurssit, vaikka nähtiinkin cap downi tuossa niin kuin sunnuntai-maanantai-yönä tuolla jenkkifutuureissa, niin päivän päätteeksi kuitenkin päädyttiin plussalle. Eli se vahva lasku, mikä meillä on jo taustalla, niin ei kuitenkaan saanut jatkoa, vaikka saatiinkin näin ikäviä uutisia tässä viikonlopun aikana. Joten tämä vaan ehkä enemmänkin tämmöisenä muistutuksena, tästä ollaan aikaisemmin puhuttu, että yleensä tämmöiset tapahtumat, niin valitettavia kuin ne onkin, niin ei yleensä vaikuta pörssiin kovinkaan vahvasti. No, toivottavasti tilanne rauhoittuu siellä päin maailmaa, mutta toinen asia, mikä laski kursseja perjantaina ainakin hetkellisesti, oli työllisyysluvut. Eli ne kun tuli, niin silloin kun mä olin itse just graafien äärellä ja katsoin, että okei, nyt lähti rajuun laskuun, ja sitten kun nukkumaan mennessä kattelin taas, että hetkonen, että päivä on päättynyt ja nyt ollaankin plussan puolella, että mikä homma? Tosiaan tällä kertaa markkina pelästyi liian hyviä makrolukuja. Eli tosiaan saatiin hurja luku tuolta Jenkkien työllisyysmarkkinoilta, eli 336 000 uutta työpaikkaa viime kuussa, ja se olisi suurin luku tuon tammikuun ison työpaikkojen lisäyksen jälkeen. Ja siinä mielessä se muuttaa trendiä, mihin me oltiin jo vähän totuttu, eli me nähtiin sitä heikkenevää kehitystä siellä, mikä oli siinä mielessä niin kuin hyvä, ja se mihin Fedikin on pyrkinyt, että heikennetään sitä työmarkkinaa sen verran, että inflaatio helpottuu ja ehkä se markkinareaktio alkuun oli nimenomaan myös koroista johtuen, eli korothan silloin hyppäsi sinne viikon huippuun ja samaan aikaan osakkeet laski. Eli se korkojen ja osakkeiden välinen negatiivinen korrelaatio oli selkeästi siinä nähtävissä, eli markkina pelästyi lähinnä sitä niin kuin pomppaavia korkoja siinä mun näkemyksen mukaan. Ja samaan aikaan, kun saatiin noin hyvät luvut tuolta viime kuukaudelta, niin itse asiassa nyt tällä kertaa, oikeastaan ensimmäistä kertaa tänä vuonna, niin nostettiin myös noiden aikaisempien kuukausien lukuja tai tarkistettiin niitä ylöspäin. Eli kun aikaisemmin tänä vuonna ollaan totuttu siihen, että oikeastaan aina tarkastetaan niitä aikaisempia kuukausia alaspäin, niin nyt tarkastettiin noita aikaisempia kuukausia, noita heinäkuuta ja elokuuta ylöspäin. Eli kun ne oli aikaisemmin raportoitu alle 200 000 kuukausina, niin nyt molemmat tarkastettiin tuonne selkeästi yli 200 tonnia. Eli ei pelkästään saatu viime kuukaudelta vahvoja lukuja, mutta myös noita aikaisempia kuukausia muutettiin vahvemmaksi. Ja toi oli tosi laajalasta vielä toi työpaikkojen lisäys, eli se näkyy tuossa oikeanpuolemmaisessa graafissa. Tuossa on noin kaikki eri alat, niin näkyy, että vaan yksi ala oli pikkasen miinuksen puolella, kun aikaisemmissa kuukausissa nähtiin niin kuin isompia miinuksia useammalta alalta, että joitain aloita kuitenkin poistotyöntekijöitä enemmän kuin sinne tuli. Mutta nyt oli niin kuin kaikin puolin vahvan näköinen lukujen puolesta tuo raportti, että ainoa mitä se löytyy niin kuin heikkoutta, niin pitää mennä pikkasen sinne syvemmälle
ja katsoa sitä, että minkälaisia työpaikkoja siellä luotiin. Eli jos katsoo oikeanpuolimmaista kuvaa tuossa ekana, niin noita kokoaikaisia työpaikkoja, ne on itse asiassa vähentynyt tässä viimeisten kuukausien aikana, ja osa-aikaiset on nimenomaan vastannut siitä uusien työpaikkojen määrästä. Eli se kertoo siitä, että kuitenkin niin kuin se työmarkkinan koostumus on itsessään vähän heikentynyt, ja yleensä niin kuin tämän tyyppistä heikentymistä kyllä nähdään silloin, kun ollaan menossa niin kuin kohti taantumaan, että ne kokoaikaiset työpaikat vähenee ja osa-aikaiset lisääntyy. Ja toinen, mikä pistää silmään, on myös toi tilapäisen työvoiman määrä, ja nimenomaan kannattaa kiinnittää huomioon tuohon harmaaseen palkkiin, eli sen muutokseen, eli tuossa tilapäisessä työvoimassa ollaan nähty kanssa muutosta, ja yleensä sekin on semmoinen, joka niin kuin antaa ensimmäisiä vinkkejä siitä, että ollaan menossa kohti taantumaa. Jos katsoo noita aikaisempia taantumia tuossa, että niin kuin noista esimerkiksi nähdään, niin tämä tilapäinen työvoima lähtee vähenemään jo ennen kuin se kokonaisuutena se työmarkkina alkaa heikkenemään. Eli tämäkin voi toimia semmoisena ennakoivana indikaattorina siitä tulevasta työmarkkinan heikkoudesta. Eli tuossa on niin kuin vähän kaksijakoinen kuitenkin tuo työraportti, että se, niin kuin se headline-luku supervahva, mutta kuitenkin sieltä niin kun tonkii raporttia vähän syvempään, niin löytyy myös niin kuin muutamia tämmöisiä heikkouksia ja nimenomaan sen tyyppisiä heikkouksia, jotka yleensä edeltää sitä, että se työmarkkina itsessään lähtee heikkenemään. Mutta nyt otettiin ainakin pikkasen takapakkia niin kuin siinä narratiivissa, että se työmarkkina on jo selkeästi heikkenemässä, että noiden vahvojen lukujen jälkeen, noiden tarkastuksien jälkeen aikaisempiin kuukausiin on vaikea mennä sanomaan, että siinä olisi niin kuin selkeää heikkoutta ainakaan vielä, että se heikkous ennemminkin on vasta tulossa, jos se on tulossa, mutta vielä se ei ole kuitenkaan siellä niin kuin kokonaisuutena siellä työmarkkinassa. Meikä melkein ehti jo tuossa huokasta helpotuksesta, että kun ne oli ne päällisin puoliluvut näytti ihan hyviltä, mutta niin kuin tämä slaidi näyttää, niin ei ne ehkä ihan niin hyviä ollutkaan. Mutta sitten taas kaikki tämä niin varmaan vaikuttaa myös sitten korko-odotuksiin. Mitäs korolle kuuluu tällä hetkellä? Joo, korko-odotuksessa on tapahtunut aika iso muutos tässä viimeisen viikon aikana, eli siihen tosiaankin vaikuttaa se, että kuinka nuo pitkät korot on liikkunut tässä viimeisten viikkojen aikana, minkälaiset työllisyysluvut saatiin viime viikon perjantaina, ja sitten tietysti tämä Lähi-idän tilannekin on ehkä jonkun verran muuttanut sitä kuvaa. Eli selkeästi nyt on poistunut odotus niistä tulevista koron nostoista, ja niin kuin nähdään, niin se odotus on tippunut tuohon vaan 25% suurin piirtein noille joulukuun ja tammikuun korkopäätöksille. Eli aikaisemmin kun oltiin siellä 40%, välillä oltiin siellä niin kuin yli 50%, eli odotettiin sitä yhtä koronnostoa vielä. Nyt näyttäisi niin kuin hyvinkin todennäköiseltä, että pysytään tässä nykyisessä korkotasossa, eli noin prosentit noihin samoihin kokouksiin on 70% suurin piirtein se todennäköisyys, että korkoja ei enää nosteta tällä tämänhetkisellä markkinahinnattelulla, joka reflektoi sitä kaikkea dataa, mitä tällä hetkellä on tiedossa. Ja tietysti nyt meillä on tulossa taas paljon dataa tässä seuraavien kuukausien aikana, jotka voitaisiin muuttaa tätä, mutta tällä hetkellä ehkä tämäkin on yksi asia, mikä tuolle osakemarkkinalle voi olla helpotus, että se korkohuippu saavutettiinkin jo, eikä korkoja ole enää tarvetta nostaa. Ja jos puhutaan siitä tulevasta datasta vielä, niin tällä viikolla saadaan varmasti semmoista dataa, joka heilauttaa jonkun verran niitä korko-odotuksia sekä varmasti niitä korkoja kanssa, eli inflaatiodata. Tuon työmarkkinadatan lisäksi se toinen tärkeä data, mikä kerran kuukaudessa aina saadaan. Ja torstaina, kun saadaan toi CPI-raportti, niin nähdään, että minkälainen kuukausiluku sieltä tulee ja mikä se on se vuosi-inflaation muutos sen jälkeen. Mutta tuossa on ikään kuin noita erilaisia polkuja sille, että jos se kuukausimuutos olisi tässä jatkossa vaikka toi 0,2% kuukausitason inflaatiota, niin mitä se vuositason inflaatio käyttäytyisi tässä seuraavien kuukausien aikana. Eli niin kuin nähdään, että koska viime kuukauden se inflaatioluku oli niin raju, eli toi 0,6, mikä on itse asiassa korkein kuukausitason inflaatioluku, mikä ollaan saatu nyt viimeisen 12 kuukauden aikana, niin se pikkasen aiheuttaa tuommoista tahmeutta siihen inflaation laskemiseen, vaikka nyt saataisiin tuommoisia niin kuin maltillisia 0,2% lukuja, niin kuitenkin tuossa alkuvuodesta ollaan päästy vaan tuohon alle 3% takaisin, eli nyt kun viimeiset pari raporttia on nostanut sitä vuositason inflaatio, kun päästiin sinne 3 jo, nyt ollaan 3,7, niin nyt vaaditaan taas niin kuin pikkasen enemmän heikkoutta ja niin kuin pienempiä lukuja sieltä inflaatioraportteista, jotta päästään sinne 2 ja 3% väliin takaisin. On se inflaatio perhana, kun just oltiin pääsemässä eroon näistä kahdesta isosta jytkystä täällä vasemmassa reunassa, niin nyt sitten tämä peijona nostaa päätään taas se 0,6 pukkaa, mutta ei maahan minkään. Mutta torstain inflaatioraportin jälkeen mehän aletaan saamaan myös yrityksiltä tuloksia, jotka totta kai viitottaa sitten tietä loppuvuodelle.
Joo, tosiaankin Q3-tuloskausi alkaa. Eli käytännössä niin kuin isoimmat yhtiöt aloittaa tuossa torstaina, perjantaina tällä viikolla raportoimaan, ja sitten noin megacap-yhtiöt tuossa heti ensi viikolla. Eli niin kuin nähdään, niin tuossa ensi viikolla näkyy ainakin tuolla Teslaa, Bank of Americaa, Goldman Sachsia, American Expressia ja tämän tyyppisiä firmoja. Ja sitten sitä seuraavalla viikolla tulee sitten Microsoftit, Googlet, Metat ja nämä kaverit. Eli tosiaankin tuloskausi tässä seuraavien viikkojen aikana käy erittäin kuumana. Ja niin kuin tuosta niin kuin alimmasta reunasta näkyy toi tulosjulkistajien määrä. Eli kun siirrytään tuohon ensi viikolle, toi 15. päivä alkava viikko, niin toi on aika hiljainen vielä kuitenkin. Että suurin osa tuloksista tulee sitten seuraavan 3 viikon aikana, vaikka yleensä nämä megacap-yhtiöt tulee tuohon vähän etupeltoon, että toi viimeisin tulosviikko, mikä alkaa tuolla vasta marraskuun puolella, niin silloin siellä raportoi jo pikkasen pienemmät yhtiöt, vaikka niitä numeromääräisesti onkin paljon enemmän vielä silloin niitä raportoijia. Mutta tämäkin voi olla yksi hyvä tekijä niin kuin osakemarkkinan kannalta, kun raportoidaan noita tuloksia, jotka kuitenkin kasvaa tuolta viime kvartaalista ja nyt tämmöisen pidemmän useamman kuukauden laskun jälkeen, niin yleensä ne odotuksetkin on vähän niin kuin laskenut ja ne on aina helpompi ylittää ja ne kurssireaktiot usein niin kuin on positiivisia tämmöisen pienen laskun jälkeen. Eli tämäkin voi olla yksi tekijä, joka auttaa osakemarkkinaa taas nousemaan tässä seuraavien viikkojen ja oikeastaan kuukauden aikana. Ja tuttuun tapaan taas markkinakatsauksen tiivistys tähän masterslaidille, eli torstaina inflaatioluvut ja mitään muita muutoksia tähän slaidiin nyt ei ole tullut, kuin että tuolla härkä- ja karhutasoilla on selkeät muutokset, eli viimeksi muistaakseni molemmat oli tuossa 4600, mutta nyt tämä härkänen on mennyt niinku tuohon, että silloin kun ollaan 4200 päällä, niin silloin ollaan härkiä, mutta sitten taas jos ollaan 4600 alla, niin ollaan karhuja, niin miten tämä nyt oikein mätsää, kun nyt ainakin mun matikan mukaan, niin ollaan nyt vähän niin kuin siinä välissä, niin onko tämä nyt niin, että silloin kun ollaan mahdollisimman lähellä 4200, niin silloin nimenomaan haetaan niitä ostopaikkoja, kun taas sitten lähempänä 4600, niin haetaan sitten niitä shorttibetsejä. Joo, eli se mitä ollaan tässä jaksossa käyty läpi, niin odotan niin vahvaa pomppua, että ei pysty olemaan pelkästään siellä karhupuolella, vaan on pakko vaihtaa tähänkin slaidiin sitä, että odotan tosiaankin niin kuin vahvaa pomppua tässä loppuvuoden aikana. Se pomppu voi kestää viikkoja, se voi kestää useamman kuukauden, eli tuonne loppuvuoteen asti oikeastaan, koska eihän tässä ole enää kuin 2,5 kuukautta jäljellä vuotta, niin se voi hyvin kestää tuonne loppuvuoteen asti ennen kuin nähdään mahdollisesti ensi vuoden puolelle sitä niin kuin jatkuvampaa heikkoutta tuolla osakemarkkinoilla. Että mikään ei mene tietysti yhteen suuntaan tässä 2,5 kuukauden aikana, mutta uskon, että tässä on mahdollisesti isompi ja pidempi periodi, kun nähdään kuitenkin vahvuutta, että niin vahvoja signaaleja tulee tuolta markkinaa tällä hetkellä, että toi välipohja, mikä tehtiin tuohon viime viikolla, niin voisi pitää nyt pidemmänkin aikaa. Mutta ilmeisesti sullakin on vielä kumminkin sen verran karhuset lasit päässä, että jos tullaan lähellä sitä 4600, niin et usko, että siitä lähdettäisiin rytinällä niinku seuraaviin uusiin huippuihin, vaan nimenomaan, että ollaan edellisenä rangeissa ja tultaisiin sitten sieltä tasolta takaisin alaspäin. Hän varmaan pitää seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana tarkentaa sitä näkemystä sitä mukaan, kun ja jos mennään siihen suuntaan ja lähelle niitä tasoja ja seuraa kanssa dataa, että miten se muuttuu. Että toi viime viikon datakin jo jonkun verran muutti sitä näkemystä, koska se työmarkkina kuitenkin vaikuttaa vahvemmalta kuin miltä se vielä niin kuin viikkoa sitten vaikutti ennen kuin saatiin nuo luvut. Että jos toi työmarkkina edelleenkin jatkaa niin vahvana, että se ei vaan niin kuin mahdollista sitä taantuman tulemista, niin loppupeleissä on mahdollista, että toi pohja, mikä me nyt tehtiin, niin jää pidempiaikaiseksi pohjaksi, eikä sitä enää rikottaisi alaspäin. Mutta vaikea tässä vaiheessa vielä sanoa varmaksi mitään, että se on parempi analysoida sitten tässä, kun mennään. Mutta nyt on niinku hyvin selkeä näkemys siihen, että sitä seuraavat viikot ja jopa pari kuukautta voidaan pompata ylöspäin ja katsotaan sitten tilannetta uudestaan, kun siinä vaiheessa ollaan paljon viisaampia sen hetkisen tilanteen suhteen. Ja sitten silmällään vielä meidän salkkuja. Ja sulla, Jukka, niin ilmeisesti aika kova sijoitusaste tällä hetkellä salkussa, että siellä ei enää käteistä ihan hirveästi ole ja kaikki rahaa laitettu töihin. Sulla on siellä salkku täynnä kaiken näköistä, mutta näkeekö mun silmät oikein, että sulla on myös joku uraanilappu eli Cameco löytynyt salkkuun, niin oliko siellä niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta joku hyvä ostopaikka vai minkä takia sä oot nimenomaan tähän lappuun päätynyt? Joo, tosiaankin toi Funda-keissiä me nyt tunnetaan, kun Mikon kanssa juteltiin siitä tarkemmin ja olen seurannut noita uranilappuja pidempään, niissä on tosi vahva trendi ollut ja nyt kun nähtiin tommoinen vahva
korjausliike noissa uranilapuissa kanssa. Se kesti tuommoisen viikon tuossa Camecossa. Tultiin aika vahvasti alaspäin. Toki se niin kuin liike siellä taustalla on tosi vahva ollut ylöspäinkin. Tultiin vahvasti alaspäin tuohon nousevalle 50-selle ja tuli semmoinen niin kuin selkeä häntä sinne sen päiväkynttilän alapuolelle siihen vielä, niin päivän päätteeksi ostin sitä Camecoa. Eli uskon, että tässä on niin kuin semmoinen hyvä paikka selkeälle pompulle ja hakusessa on semmoinen noin 10% tuotto tuolla tradeillä, eli ei niin kuin hypätä siihen uranijunaan välttämättä. Sitä pidemmäksi aikaa vaan haetaan tällä niin kuin tradin näkökulmasta vaan tradea siinä. Ja muutenkin salkku heijastelee nyt sitä vahvaa näkemystä tuolle pompulle, joka voisi kestää useamman viikon tässä, että otettiin niin kuin aika täys sijoitusaste tällä hetkellä ja erilaisia jenkkilappuja, mutta myös yksi suomalainen lappu sinne, eli mä otin tuon Mandatumin, joka irtosi Samposta tuossa viime viikolla. Ja siihen markkinaolosuhteet oli aika heikot tuossa viime viikolla, kun osakeindeksit tuli alaspäin. Ja samaan aikaan tuohon Mandatumiin kohdistui myös semmoista myyntipainetta, että kun se irtautui Samposta, niin samaan aikaan vaikka kaikki jotka pelkästään niin kuin indeksin takia on omistanut Sampoa, vaikka rahastot ja toi Mandatum ei kuulu sitten siihen indeksiin enää, niin ikään kuin joutuu myymään sen, joten tämmöistä niin kuin, pakotettua myyntipainetta ihan niin kuin rahastosääntöjen takia on myös ollut jonkun verran siinä Mandatumissa, ja osakekurssi laski aika alas ainakin, niin kuin, jos yhtään katsoi sitä, että mitä joku oli arvioinut, että sen arvo voisi olla tuon irtoamisen jälkeen, niin mentiin aika selkeästi sen alapuolelle, ja oli niin kuin selkeästi nähtävissä, että sitä niin kuin jouduttiin myymään viime viikolla, ja halusin ottaa tässä niin kuin noin viikon ajan ennen kuin otan sitä ja katsoa, että minne tasolle se laskee, ja se myyntipaine vaikuttaisi nyt ainakin niin kuin hellittäneen, ja siihen on muodostunut tuommoinen aika selkeä taso, minkä alapuolelle se ei enää jaksanut mennä, joten otin sitä salkkua, että jos se lähtee nyt tämän myyntipaineen hellitettyä takaisin nousu-uralle tuossa. Eli siinä mielessä tämmöinen vähän niin kuin erikoiskeissi. Eli salkun YTD 19 ihan ok, mutta sulla on yli 20 jo. Mitä siellä on tapahtunut? Joo, siellä oli se Naspers härveli pyörimässä, ja sehän silloin joskus droppasi, kun siellä tuli joku yhtiötapahtuma, käänteinen splitti ja kaikkea, niin se sekoitti salkugraafia, mutta nyt kun siellä on jonkinnäköinen, ainakin joku väliratkaisu tullut sen asian suhteen, niin nyt se sitten pomppasi takaisin ylöspäin sitten sen verran, että sen takia tultiin vähän niin kuin takaisin vaan sille tasolle, missä pitikin olla, mutta ollaan reippaasti yli 20 pinnaa, eli 20,43 tällä hetkellä, ja ainakin tällä hetkellä mä johdan sua, ja mä niin kovasti toivon, että me voittaisiin tämän yhden vuoden. Mä silloin vuonna 2023 mä hoidin sen kotiin, ja sitten mun ei enää ikinä periaatteessa tarvitsisi voittaa tätä hommaa. Jos se uranijuna lähtee, niin eikö silloin kun se lähtee, niin sitten myös varmaan menee ensi vuosi samoilla höyryillä? No joo, kyllä, kiitos. Kyllä mä mielelläni, jos se vaan jatkuisi niin pitkään, niin kyllä ja siis niin kuin Mikko sanoi just, niin sehän oli monen vuoden se bullmarkkina. Toki tässä on nyt jo bullmarkkinaa mentykin jo jonkin aikaa, että se voi olla, että sitten ne loppuhöyryt niin vedetään sitten vielä vuoden parin aikana, mutta saa nähdä. Mutta mä en ole nyt mitään indeksi-VV viittynyt tässä veivailla, koska ei ole itsellä ollut ihan selkeää näkemystä siitä, että joo, sulla on ihan vakuuttavia perusteet sille, että pohja saattoi olla tuossa ainakin väliaikaisesti, mutta kyllä mä ehkä mieluummin näkisin, että indeksi nousisi nyt sitten niiden liukuvien keskiarvojen päälle, oltaisiin selkeästi taas tanakassa nousukiidossa ennen kuin mä lähtisin ottaa lisää pieniä longibetsejä salkkuun, että odotellaan uraanin kanssa ja indeksibetsit sitten vähän myöhemmin, kun nähdään vähän tarkemmin, että ollaanko ylä- vai alamäessä. Näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin, niin ensi viikolla nähdään taas ihan normaalin tapaan. Muista pistää peukkua, muista pistää kanavaa tilaukseen, kommentoi, keksi joku uusi hassu juttu, ihan sama, kyllä te tiedätte. Ensi kertaa, morjens. Hyviä tradeja, morjens. Tuleekohan Mirkolta sanomista, kun sä sanoit Samposta, muistaakseni se taipuu ainakin Mirkon mielestä Sammosta. Mutta jos sen osakkeen nimi on Sampo ja se irtautuu siitä, niin eikö se silloin irtaudu Samposta? Niin siis, niin se luulisi, mutta sitten jotenkin musta tuntuu, että Mirko on aina just sillä eri mieltä kuin mä oon, ja hän on todennäköisesti parempi äidinkielessä kuin minä, niin mä veikkaan, että se on oikeassa, mutta en mä tiedä. Vai saako se vaan päättää, että kumpi se on? Kun musta tuntuu, että sitä ei saa päättää. Jos se olisi vaan niin kuin semmoinen, tiedätkö, rahasampo, niin silloin se kyllä irtautuisi Sammosta, mutta kun se on Sampo on se, tiedätkö, se niin kuin nimi, eikä se niin kuin yleismaailmallinen Sampo, vaan se nimi, niin silloinhan se pitäisi mun mielestä taipua just noin niin kuin sä sanot. Niin. Ja sitten ilmeisesti se Mirkon mielipide on sitten kumminkin se oikeampi. Niin sitten mä oon tullut vaan siihen lopputulokseen, että Mirko tietää ja mä en. Mä toisaalta on myös sitä mieltä, että Mirkon pitäisi tietää.
Niin kuin Mirko pitäisi tehdä, kaveri on kumminkin IR-ukkeli siellä, niin se olisi vähän kiusallista, jos se ei tietäisi. Niin. Että se niinku, no. Please, auta meitä. Mä oon sitä mieltä, että se on Sammosta. Eikö se olekin oikein? Sammosta, eikö se olekin oikein? Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.